Puvustuksen tärkein tehtävä on tukea näyttelijän työtä. Ja puvustus on onnistunut silloin, kun sitä ei huomaa kukaan, koska silloin se on oikein. Vaatetuksen perusteita ja pukusuunnittelun perusteita niin, että mitä esimerkiksi, miten hahmoa rakennetaan pukujen kautta. Perinteistä pukusuunnittelua ja pukujen valmistusta on paljon enemmän kuin digitaalista, koska digitaalisessa puvustuksessa ja vaatemallinnuksessa pitää ymmärtää myös perinteisten vaatteiden valmistuksen menetelmiä. Digitaalisia aloja on nykyään aika paljon ja pukusuunnittelijoiden asiantuntemusta tarvitaan peli, animaatio, metaverse alueilla. Niin kuin vaate kertoo kaiken. Se kertoo, missä ammatissa sä oot. Se kertoo, onko yö vai päivä. Se kertoo, onko sataako ulkona vettä vai paistaako siellä aurinko. Siis kaikki on siinä habituksessa. Meidän tehtävänä on myös tehdä sitä niin kuin tarinaa ymmärretyksi. Että katsoja ei lähde teatteriesityksestä tai elokuvateatterista sillä tavalla, että mitä hittoa täällä tapahtuu. Luovaa ratkaisukykyä tarvitaan ja sosiaalisia taitoja, yhteistyötaitoja. Ja oma aktiivisuus on kaikki kaikessa. Se on se, miten mä oon pärjännyt työelämässä.